Jos joku saa nähdä, heitän tosta vielä kaupungissa. Niin, vielä pahemmalla pitää olla vielä pehmeällä näyttää, että me vetäytään tänne, niin vaan nenä näkyy täällä. Mä en tiedä, että mä olen jollain muulla. Aika hassua varmaan, miltä on sanonut, että hetkinen, mä käyn ei tästä vielä ollut ohittain. Ne kuulemma kutsuu ulkomailla. Se hajotti tän. Lähtiinkö ne tosta jo? Ei, kun se hajotti tän mun päälle. Tuohon kukkasen, mutta sit mä yritin tasoittaa Varo, ettei mene vangitsemiseksi tää homma tuosta. Joo. Voidaanko aloittaa? Avioliiton tehtävänä on perheen perustaminen siihen kuuluvien yhteiseksi parhaaksi sekä yhteiskunnan säilymiseksi. Avioliitto on tarkoitettu pysyväksi, jotta perheen jäsenet voisivat yhdessä luoda onnellisen kodin. Så att familjemedlemmarna tillsammans ska kunna skapa ett lyckligt hem. I dessa vittnens närvaro frågar jag er, Niklas Mikael Tikkala ja Lindström, till er hustru att älska henne i nöd och lust. Näiden todistajan läsnä ollessa kysyn teiltä, Susa-Pauliina Lindström, tarvitseko ottaa tämän Niklas Mikael Tikkalan aviomieheksenne rakastaaksenne häntä myötä ja vastoinkäymisissä? Vastattuana näin kumpikin kohdaltanne myöntävästi teille tekemään kysymykseen, totean teidät aviopuolisoksi. Då ni nu båda svarat jakande på den fråga jag har ställt er, konstaterar jag er vara äkta makar. Teidät on nyt viitty avioliittoon. Puolisoina olette keskenänne yhdenvertaiset. Ni har nu blivit vigda till äktenskap som makar är ni jämställda. Osoittakaa avioliitossa toinen toisillenne uskollisuutta, rakkautta ja keskinäistä luottamusta sekä toimikaa yhdessä perheen hyväksi. Visa varandra trohet, kärlek och ömsesidigt förtroende i ert äktenskap och verka tillsammans för familjens bästa. Paljon onnea. Tää ei ole ihan sellaista vielä, koska me ei ole vielä päivitetty Facebookissa. Saanko postaa jo kuvia? Kiitoksia. Kiitos. Sitten se vasta tulee. Niin. Sitten kun tulee se sulhasen puhe. Niin. Siinä vaiheessa. Kyllä. Oliko sulla suunnitelma? Vielä ehtii miettiä tässä matkan aikana. Syödään ensin, kato kahvien kohdalla sitten. Siis mä oon odottanut monta päivää ja Kaikki on kuullut saa. Se on nyt sitten muut sanoa. Nyt se on muuten virallista, koska me ollaan muuttu myös Facebookissa. Toi married status. Onnea. Saistu. me odotetaan sun Mariaa. Niin pidätkö nyt sen puheen, mistä oli? Vai olis toi Mä ainakaan kehtaan näyttää, että mulla on puhelin kädessä.
Jos sä kerrot hänelle, niin ehkä se on helpompi. Niin. Ruoka on gluteenitonta ja sitten kermaa. Eli voit turvallisen mielessä. Muita ei ole. Missä ne tanssit pidetään? Mä voisin saada. Katso video. Voitko katsoa mitä? I'm so surprised that when they to Sweden how to take advantage. It's so beautiful language. Otatte molemmat siitä kahvasta ja... Maija. Onko tää nyt hutukeitto? Mikä tää on? Ei, se on eri juttu. Nytkö se vuoden? Joo. Onpa kai tömäyttänyt. Mä en osaa sitä, milloin se pitää tehdä. Sitten se osuu se lapio. Mikä? Silloin kun se osuu? Pohjaan. Toista kertaa tekemässä sekä vieläkään. Ja olihan se nyt selvä joka tapauksessa. Ai se oli selvä joka tapauksessa. No joo. Näin se oli. Se tuli samalta lauta. Syötätte toisiaan. Ei nyt rupeta liikaa. Ei. Se on jossain se mun. Osallaan kerää niitä neuvoja avioliittoon. Vois tehdä aina sitten antaa suunnitelmia. Se on katteluväline. On kuitenkin mokattu meidän kertaalleen. Ei ikävä kyllä ole. Mitä lusikulista? Jätä vaan tähän vaikka tiskin päälle. Voidaan viedä se 2 tonnia. Turhat paskajaamista nyt muualle. Otetaan tästä nyt ja maistaa tätä. Otetaan sillä. Joo. Otetaan noille. Onnea. Mulla on vadelmatikun nenässä. Onpa jotenkin niinku vadelmaista. Joo, tosi vadelmatikun.